Tässä on uskonnon ongelma. Niin kauan kuin yrität rakentaa itsellesi nimeä oman elämäsi kautta, sinun on vaikea alistua ja hyväksyä sitä nimeä, jonka Jumala on sinulle antanut. Tämän näemme Roomalaiskirjeen 10, 1-4 SSA. Maallinen uskonto opettaa ihmisiä nimeämään itsensä. Se johtuu siitä, että maallinen uskonto on orpoja varten, niitä varten, jotka elävät tuntematta isänsä eivätkä kuule hänen nimeään heille. Jeesus sanoi, en jätä teitä orvoiksi. Hän saattoi sanoa näin, koska hän tiesi, että Pyhän Hengen ensisijainen ilmestys ei olisi näyttää ihmisille, mitä heidän pitäisi tehdä, vaan paljastaa heille Jumalan isyys Kristuksessa, näyttää heille Jumalan sovitustyö Kristuksessa, jotta he uskoisivat Kristuksen sovitustyöhön, eivät omaansa, että heidän elämänsä syntyisi hengestä, ei omista ponnisteluistaan. Sillä ihmiset pelastuvat armosta uskon kautta, eikä se ole heidän itsensä ansiota. Se on Jumalan lahja, ei tekojen ansiota, ettei kukaan voisi kerskailla olevansa kristitty. Se on Efesolaiskirje 2, 8-9. Katso, uskonto, joka on tämän maailman hengen, suoritushengen, tuottamaa, käyttää koko elämänsä kertoakseen sinulle, mitä voisit saada ja kuka voisit olla, jos olet valmis maksamaan hinnan.